pelaamaan. Erkki Meronen on keskellä kehää. Nyrkkeilijät ovat nyt valmiita ottamaan toisistaan mittaa. Ensimmäinen erä on lähtenyt käyntiin ja King Boo näyttää tuollaisia jonkinasteisia tanssiliikkeitä tällä hetkellä. Mies liikkuu ketterästi pomppien alta pois. Toni Viikinkin halme on joka tapauksessa. Päättäväinen ilme kasvoillaan, ei turhia tanssi eikä steppaa, vaan hän lyö äärimmäisen lujaa ja tietty. Se on selvää, että King Boo tietää tuon halmeen takakäden voiman ja osaa olla koko ottelun tarkkana. Tarkkana saa olla, hyvältä tämä alku ainakin näyttää. Keskikehän on ottanut Toni halmeen ja se on aina hyvä merkki. Toivottavasti nyt Toni ei itseään alkuvaiheessa uuvuta liikaa. On tarkkana tässä nopeille Kimboon käsille. Hoitaa tämän homman kotiin, se olisi todella hieno tilanne. Se olisi Tonille itselleen tietysti, mutta koko Suomen nyrkkeilylle, ammattinyrkkeilylle mahtava homma. Ottelu on valmiina, Kimbo ajautuu nurkkaan ja sinne yrittää Toni Halme jo muutamalla iskulla Kimboon saada jäämään, mutta ranskalainen pomppii molemmille sivuille, vaihtaa suuntaa. Aika vakavan näköinen on Toni. Jännitystä on lihaksissa jonkin verran, mutta päättäväinen ilme. Tässä ottelussa ei ole vielä tähän mennessä tapahtunut oikeastaan mitään. Yleisö kannustaa Halmetta huimasti. Ottelussa on selvä sävel. Tätä ottelua ainakin alkuvaiheessa vie Toni Viikinki Halme päättäväisesti. Ja vielä kun Toni saa tuon pajavasaransa osumaan kohdalleen, niin tässä alkaa olla ranskalaispoika ihmeissään. Se on varmaa, että 12 erää hän ei tuohon malliin jaksa tanssia joka kerta, kun Toni osuu. Yleisö huutaa, yleisö kannustaa omaansa. He ovat tulleet katsomaan tänne Toni Viikinki Halmeen souta. Sieltä lähtee koukku etukädellä Halmeelta. Ei kuitenkaan osu perille. Ja täällä ihmiset odottavat sieltä. Mahtava vasen koukku. Ja se on luja. Oli. Se kyllä pikkaisen ranskalaista säikäytti. Ja sitten tulee Toni. Ja yleisö huutaa. Yleisö kohisee. Kehätuomari Ekku Meronen menee miesten väliin. Ja Toni on kehunut kyllä Merosta kehätuomarina ja kehätuomarina. Meronen on tuttu näky myös kansainvälisissä kehissä. Hän on äärimmäisen arvostettu ja hyvä tuomari. Saa nähdä, mikä on King Boon taktiikka. Tällä hetkellä siitä ole saanut oikein minkään asteesta selvää. Mies on lähinnä tanssinut tuolla. Pyrkiikö hän iskemään takakädellä sitten jossain vaiheessa tuohon halmeen niin sanottuun, kun halme tulee hyökkääni vastaan. Eli juuri vähän tuohon malliin. Mielestäni King Boon pelkää tässä alkuvaiheessa jonkin verran halmetta ja lyö aika kaukaa tuo muutama isku, jonka hän yritti, niin hän samanaikaisesti vartaloa väänsi taaksepäin. Se on merkki siitä, että mies pelkää. Ja aivan liian lähelle tulee Toni siihen, mutta pääsee nyt sitten, nyt kannattaisi latoa, nyt pitäisi käsien käydä. Epäilen, että King Boo aloittaa sillä systeemillä, että saadaan pystykoukut uppoamaan tuolta käsien välistä halmeeseen. Hän ei ole vielä kyllä ranskalainen aloittanut tätä hommaa, minä veikkaan. Tämä erä kuitenkin 10-9 Halmeelle. Äärimmäisen tiukka erä, jossa äärimmäisen vähän tapahtumia, mutta kyllä tuossa todella lopulla King Boo näytti, että tuo koukku käsien väliin siinä on paha ase. Ja nyt Halmeen kyllä pitää leuka pitää alhaalla, sillä mikään eilisen tehden poika tämä Yasin King Bookaan ei ole. Hän lyö äärimmäisen lujaa, kun kohdalle osuu. Mutta toisaalta mielellään katselisi useampia kirjeitä, ettei tämä ole yhden kahden erän ottelu, koska täällä on paljon ihmisiä, jotka haluavat seurata isojen miesten nyrkkeilyä. Kyllä haluan, mutta jos itse uskoisin tätä hommaa, niin veikkaisin niin, että kannattaisi Halmeen panna nyt hurlum hei. Nimittäin tämä King Boo on varmasti hyväkuntoinen kaveri. Siitä kertoo hänen ottelulistansa. Hän on yleensä viihtynyt otteluissa aika pitkään. Ja Tonille taas nuo ottelun eteneminen myöhempiin eri ei välttämättä oikein kovin hyvä ole, mutta nyt lähdetään toiseen erään. Ottelun toinen erä on valmiina alkamaan. Ja täällähän on puhuttu myös vähän siihen malliin, että tämän ottelun voittaja kohtaisi Larry Holmesin jossain vaiheessa. Eli myös yksi kokenut kehäkonkari olisi tulossa ehkä Halmetta vastaan, jos Halme tästä saa. Siinä hän iskee, mutta alta menee. Maltillisesti alta menee King Boo pois. Hän jää Halmeen lekanalle siihen tappelemaan. Sieltä Halme koittaa tuolta käsien välistä. Ei osu kuitenkaan tällä hetkellä. Halmeella vaikeuksia on tavoittaa tuota King Boon liikkumista. King Boo toimii aivan oikein. Hän liikkuu koko ajan sivulle, vaihtaa suuntaa ja se tekee Halmeelle vaikeaksi osua. Kyllä Halmeen pitäisi mennä molemmilla käsillä vaan tuonne latomaan. Ei siinä auta. Koska todellakin King Boo pelkää ja vetää taaksepäin, siinä olisi takasuoralle ehkä hyvä paikka Halmeella nyt nakata ranskalaista leukaan. Mutta oikeastaan pikkuisen ehkä Halmekin on varovainen tuossa, pelkää todennäköisesti hänkin noita ranskalaisen kuuluja suoria.
Ja mikä on tietysti totta, tässä ottelussa ovat valtavat panokset. Molemmat ottelijat tietävät sen. Siellä on jaossa tittelivyö ja King Bu on kyllä siinä mielessä konkari, että hän osaa tuossa lähellä heti sitoa. Pudottaa kroppansa äärimmäisen alas, venkuroida tuonne kainaloiden väliin tai ihan minne tahansa, jotta pääsee Halmen pajavasaran alta pois. Nyt Halme ahdistaa, kimpoa kulmaa ja nyt pitäisi vetää ja sieltä kylkee. Ja sieltä Halme lyö kuin vasaralla tuolta yläkautta. Kimpu on lähes selällään ja nyt yleisöllä on hauskaa ja yleisöllä on tietysti kova meininki päällä. Kyllä Toni Ondruen alkaa tehdä tässä motilla töitä, että motteja vaan pinoon ja ranskan poikaa levyksi. Mutta oli tuossa vähän koomisenkin näköisiä piirteitä tuossa kehäköiden tuntumassa. No, nyt ottelu vähän taas rauhoittuu. Edelleen King Bu liikkuu karkuun ja pelkää kyllä Halmetta. Ja jos King Bu kuvittelee, että hän pystyy 12 erää, tai sanotaan vaikka 11 erää menemään alta pois ja viimeisessä erässä sitten iskemään Halmetta oikein kunnolla, niin se pitää muistaa, että Halmehan otteli Iron Blade Barkleya vastaan täydet 12 erää, että kyllä Tonilla tarvittaessa kuntopohja riittää. Jos kuntopohja loppuu, niin sisua löytyy. Niin juuri, tämä viimeisin on tärkeää, että siinä vaiheessa kun kunto loppuu, niin mestaruusvyöstä kun isketään, niin täytyy olla myös sitä sisua, ja kyllä uskon, että Tonilla sitä kyllä on. Ei hän anna yhtään periksi. Noin, siitä menee. Takakäsi menee perille. Siinä hyvä suoritus, olisi ehkä pitänyt jatkaa vain lisää. Helsingin Atleettiklubin Keijo Saarinen on toiminut tuttuun tapaan kehämiehenä. Tiedä sitten, pitäisikö Keijon käydä ehkä ensi erän alussa vähän kiristämässä noita köysiä, jotta tuo ranskalaiskaveri ei aina pääse tuonne venkuroimaan puoliksi ulos tuolta kehäneliöstä. No, suomalaisten puolella täytyy olla sen verran, että hieman väsyttää tuo ranskalaista tuo venyminen. Nyt ranskalainen nappaa siinä takakädellä kyllä Halmeeseen osuman. Nyt otteluun alkaa tulla selkeästi ja nyt putosi Toni. Ja sinne putosi. Yksi koukku ja Toni Viikinkin Halme on tyrmätty äärimmäisen pahan näköistä. Ei tällä pääse hetkellä. Ylös. Ei pääse millään ylös Toni Viikinkin Halme. Ja tämä on tätä raskaansa nyrkkeilyä. Kyllä. Yksi isku. Vain ainoastaan yksi isku. Ja tähän päättyy Toni Viikinkin Halmeen ottelu ja tähän päättyy kyllä Toni Viikinkin Halmeen ura. Mahdollisesti. Kyllä oli nopea äkkituomio. Äkki lyöti ja kyllä on ranskalainen iloissaan. Kertalaakilla meni Toni nurin. Oli hieno lyönti ranskalaiselta. Ja tällä hetkellä Toni on vasta toipumassa. Ja kyllä yleisö nousi seisomaan. Yleisö alkaa pikkuhiljaa poistua. Ja Yasin King Bu on mestari. Hän tanssi tuossa alhaalla alta pois ja kun Halme kerran laski sen käden, niin sieltä tuli se vasen koukku. Sieltä tuli. Erittäin kova. Leuan kärkeen pimeästä aivan kulmasta. Ei mitään suojusta. Halme ennen kaikkea ei nähnyt sitä tilannetta ja sinne pamahti. Saa nähdä. Tonilla kysytään sieltä, että mikä maa, mikä valuutta, mikä päivä, mikä on miehen etu ja toinen nimi. Ja ilmeisesti Halme sieltä virkoaa pikkuhiljaa. Ei siinä mitään tässä. Ranskalainen mestari Yasin King Bu kuvan ulkopuolella. Nyt hän tulee kuvaan. Hän tuulettelee oikein kunnolla. Ja Komea roppainen kaveri, mutta silti mies ei sävyttänyt taidollisesti kyllä vielä mitenkään. Ei, mutta kyllähän toisaalta taktisesti ehkä sitten kuitenkin teki aivan oikein. Hän odotti sitä hetkeä ja rankaisi välittömästi. Se vei Tonin. Toni Viikinkin Halme on tyrmätty kerran aikaisemmin. Silloin siitä vastasi meksikolaisottelija tässä highlightsia. Sieltä se tulee tuommoinen koukun ja upparin välimuoto, venkuraa lyönti sivusta ja siitä suoraan leuan kärkeen. Ja mutta salaman nopea se oli ja siinä ei pimeästä kulmasta aivan ennen kaikkea. Kyllä. Ei siihen Toni ehtinyt reagoida yhtään. Siinä tuli nyt sitten laaki, joka Tonin vei nurin. Mutta onneksi Toni on toipunut tuosta iskusta. Nyt siinä vaihdetaan ystävällisin merkein noita selityksiä. Maailmanmestari on kuitenkin valitettavasti Ranskan Yasin King Bu.